itse asiassa kerron ensin itsestäni. Eli mä oon ollut 10 vuotta säätiön palveluksessa tammikuussa tänä vuonna. Siitä noin 7 vuotta esimiestyössä, ja sen esimiestyön ajan oon ollut tiiviisti Rain kanssa tekemisissä, ehkä eniten sen viimeisen 5 vuotta. Ja tämän vuoden helmikuun lopulla siirryin sitten toisiin tehtäviin, eli musta tuli koko säätiön RAI-erityisasiantuntija, eli käytännössä mun työaikani kuluu pääosin RAIn parissa. Toki mulla on myös tietosuoja vastaavan tehtäviä ja työsuojelun tehtäviä siihen lisäksi. Vähän ensin taustasta. Eli säätiöllähän on ollut RAI todella pitkään käytössä, eli me ollaan oltu siellä ihan ensimmäisiä organisaatioita sieltä vuodesta 2001 alkaen. Silloin toki ei kaikki osastot lähtenyt mukaan kerralla, vaan jokaisesta talosta noin 1 tai 2 osastoa. Meillä on RAI arvioitavia asukkaita tänä vuonna noin 470. Kaupunkihan ostaa siis pääsääntöisesti kaikki meidän pitkäaikaishoidon paikat, eli säätiöllä on siis reilusti yli 500 asukaspaikkaa. Meillä on 4 hoitoyksikköä, ja LAH-paikkoja lisättiin tänä vuonna useampi 10 kaupungin pyynnöstä, jolloin sitten nämä meidän niin kuin RAI-arviointien määrä hivenen laski tänä vuonna. Omaa koulutusta meillä on järjestetty tuossa vuodesta 2010 alkaen. Itse en ole vielä silloin ollut mukana, vaan mun edeltäjäni on silloin 2010 aloittanut kouluttamaan säätiössä omaa RAI-koulutusta. Me ei päästy ihan ensimmäiseen RAI-erityisasiantuntijakoulutukseen mukaan, mutta sitten siihen seuraavaan ryhmään lähti 3. 3, ja heistä 2 on tällä hetkellä vielä säätiön palveluksessa ja 1 on jäänyt jo eläkkeelle. Me siis järjestetään säätiössä sisältö- ja mittarikoulutuksia ja sen lisäksi vielä sitten hoitosuunnitelmakoulutuksia. Meillähän siis hoitosuunnitelma perustuu RAI-arviointiin, niin kuin varmasti monella muullakin. Koulutukset pidetään osittain massakoulutuksena, eli tarkoittaa sitä, että on luentomuotoista koulutusta, johon kerätään iso ryhmä ihmisiä. Sen lisäksi me pidetään osasto- tai ryhmäkotikoulutuksia. Niistä tulee vielä tarkemmin myöhemmin. Koulutusten lisäksi meillä on säätiössä oma intra käytössä, ja intraan on kerätty todella paljon materiaalia sen RAI-arvioinnin tueksi. Eli siellä on erilaisia tarkastuslistoja niistä kysymyksistä, joissa me on tulkittu olevan eniten niitä virheitä, eli niitä kysymyksiä, mihin vastataan väärin. Sitten sinne on kerätty asioita, joita on THL:stä varmennettu, että miten tiettyihin asioihin vastataan, ja niitä me aina päivitellään aika ajoin ja suositellaan lämpimästi, että arvioinnin tekijä niitä sitten sieltä tarkastelee, jos hänellä ongelmia tulee. Tosiaan nykytilanne on se, että minä lähes täyspäiväisesti toimin RAIn parissa. Sen lisäksi mulla on puolikas RAI-työpari, eli osastonhoitaja, kelle puolet työajasta on suunnattu tähän RAI-asioihin, ja sen lisäksi vielä 3. henkilö, mutta hän käytännössä tekee pääsääntöisesti osastonhoitajan tehtäviä ja sitten osittain toimii näissä RAI-asioissa. Me muodostetaan säätiölle RAI-erityisasiantuntijaryhmä ja tavataan säännöllisesti useamman kerran vuodessa. Eli meidän käsissä on käytännössä niin kuin suunnitella aikatauluja, suunnitella koulutusta, järjestää niitä pikakoulutuksia, jos yksikössä huomataan, että on ongelmia, niin se on niin kuin kaikki meidän hoidettavissa. Ja toki tietysti raportoidaan säännöllisesti sitten ylemmälle taholle. Säätiössä on hirveän matala organisaatio, eli mun esimiehenäni toimii koko talon toiminnanjohtaja, ja hänen kanssaan mä teen hyvin tiivistä yhteistyötä näiden RAI-asioiden kanssa. Sitten meillä on hoitotyönjohtajat, sitten on kaikkien talojen esimiehet ja hoitajat. Eli tämä matala organisaatio mahdollistaa myös sen, että on helppo viedä asioita eteenpäin ja ei ole semmoista kaavamaista toimintaa.
me tunnetaan hirveän hyvin meidän henkilökunta. Kaikki meistä asiantuntijoista on toiminut siellä kentällä, on ollut esimiehenä, on mahdollisesti ollut sairaanhoitajana. Meiltä on hirveän helppo kysyä apua. Meille soitetaan usein, kysytään, että miten näihin asioihin pitäisi vastata. Meidät tavoittaa sen lisäksi myös sähköpostilla ja me kierretään niitä yksikköjä. Eli se varmaan on yksi meidän vahvuus, se, että meiltä uskalletaan tosi helposti pyytää apua. Tänä vuonna on jo aloitettu vähän muuttamaan tätä meidän RAI-koulutuspolkua, eli se, että aikaisemmin järjestettiin yhdessä talossa niitä isompia koulutuksia, niin on muutettu niin, että meidän hoitajat pysyy taloissa ja asiantuntijat liikkuu. Tämä on myös sitä tehokasta työajan käyttöä. Se säästää aikaa, kun yksi ihminen liikkuu, eikä 30 hoitajaa liikkuu paikasta toiseen. Me ollaan fyysisesti kuitenkin vähän erillään toisistamme, eli siihen työmatkaankin menee sitten aikaa. Eli jokaisessa 4 talossa järjestetään nyt tänä syksynä jokaisessa oma sisältökoulutus, ja niissä on nyt tällä hetkellä ollut useampi 10 osallistujaa jokaisessa koulutuksessa. Sen lisäksi meillä järjestetään laatumoduulikoulutuksia taloittain. Siinä tuli myös muutos, eli meidän tämmöinen ATK-luokka purettiin ja me siirrettiin ne koulutukset niihin taloihin. Me hyödynnetään sitä tietotekniikkajärjestelmää, mikä meillä on käytössä, eli se mahdollistaa sen, että me voidaan viedä sekin koulutus sinne yksiköihin. Laatumoduulikoulutusta meillä pitää oikeastaan pääsääntöisesti se mun puolikas työkaveri, eli Katri Sarala, mutta toki minäkin, ja me tehdään yhteistyötä ja me ollaan tehty paljon työtä myös siinä, että meillä on yksi ainoa koulutusmateriaali, mitä kaikki käytetään. Eli piti sen koulutuksen kuka tahansa, niin se materiaali, joka siellä on käytettävissä, on aina samanlaista. Sen lisäksi sitten tarpeen mukaan me järjestetään vielä esimiehelle omaa koulutusta. Eli esimiehillähän on ihan oma ohjelma siitä, että miten he RAI-laatumoduulin avulla seuraa niitä yksikköihin määriteltyjä laatuvaatimuksia. Ja koska heidän sitä laatumoduulia pitää käyttää tämän asian selvittämiseen, niin tarpeen mukaan me heille sitten järjestetään vielä omaa koulutusta sen laatumoduulin käyttöön. Syksy on ollut kovin kiireinen, eli ennen sitä RAI-tiedonsiirtoa me käydään jokaisella osastolla henkilökunnan kanssa läpi heidän mittarinsa. Eli miltä se tilanne näyttää siellä, mitä heidän osastojen asukkaiden mittariarvot meille kertoo. Me kyseenalaistetaan, me laitetaan niitä hoitajia miettimään, että miksi nämä arvot näyttää tältä, kun ne näyttää. Me poimitaan sieltä semmoisia, mitkä meidän mielestään ei ole niin kuin oikein vastattu, ja tästä on pidetty kovin paljon. Ne ajoitetaan niin, että hoitajilla on vielä mahdollisuus siinä vaiheessa korjata sitten, että jos siellä on jotain ihan graaveja virheitä, niin sitten heillä on vielä aikaa niitä arviointeja korjata ennen kuin tiedonsiirto päättyy. Ja jotta me sitten tuodaan tätä kaikkea meidän RAI-osaamista näkyville, niin tänä syksynä on sitten pidetty myös noi palautetilaisuudet niistä palauteraporteista, jossa sitten käydään niin kuin enemmän koko talon tilannetta läpi ja verrataan säätiöön ja verrataan sitten Helsingin kaupungin vastaaviin yksiköihin, koska me kaupungin kanssa tiiviisti toimitaan yhteistyössä. Ja sitten aina kun esimies ilmoittaa tai me erityisasiantuntijat huomataan, että hei, nyt tuolla yksikössä näyttää nämä mittaritulokset tai palauteraportit sellaiselta, että siellä osaamisessa on nyt puutteita, niin sitten me järjestetään ihan sille yksikölle omaa koulutusta. Me on pidetty esimerkiksi koulutuksia, missä on tehty jonkun asukkaan RAI-arviointi yhdessä ihan alusta loppuun saakka. Ja ne on saanut kyllä tosi hyvää palautetta, koska silloin niillä hoitajilla on mahdollisuus kysyä ne kaikki hölmötkin kysymykset, jotta ne ei uskalla sitten kysyä siellä ehkä siellä isossa koulutuksessa meiltä. Sen lisäksi meillä on ihan tehty tuommoinen koulutuspolkumalli. Tämä on tehty yhteistyössä kaupungin kanssa, eli tässä on niin kuin kaupungin koulutuspolku pohjalla. Silloin kun tätä mallia on rakennettu, eli toi Katri Saralatan on silloin aikoinaan tehnyt omissa opinnoissaan, niin silloin tehtiin vielä Helsingin kaupungin kanssa tiivistä yhteistyötä. Mutta tuossa alkuvuodesta kaupunki sitten ilmoitti meille, että nyt
nyt he eivät tee meidän kanssamme enää yhteistyötä, vaan me ollaan nyt sitten niin kuin ihan omillamme. Eli tämä on tätä valmistautumista tähän soteen. Niin, nyt meidän yhteistyö on siinä mielessä loppunut, mutta silloin saatiin aikaiseksi tämmöinen yhteinen koulutuspolku. Eli tämähän on ihan niin kuin määritelty se, että kuka osallistuu, kuinka usein osallistuu. Ja tämä on kaikilla esimiehillä käytössä, eli tämä helpottaa sit sitä suunnittelua. Esimiehethän meillä vastaa siitä, että se hoitohenkilöstö säännöllisesti osallistuu koulutuksiin. Muillakin on ehkä semmoinen, että ne aloittelijat tulee uusimaan jo vuoden päästä sen sisältökoulutuksen ja jatkossa sitten 3 vuoden välein. Ja tietysti aina jos palaa joltain pitkältä poissaololta, on hoitovapaalla tai muulla, niin sitten laitetaan kertailemaan riippumatta siitä, koska se edellinen koulutus on ollut. Sitten, koska maailma muuttuu, niin meidänkin pitää muuttua mukana. Eli digitalisaatio tulee väistämättä myös sinne meidän vanhuspuolelle. Niin meidänkin koulutusta on nyt ajateltu vähän uudistaa. Eli me hyödynnetään sitä THL:n tekemää verkkokoulua. Eli meidän RAI-koulutus siirtyy osittain tämmöiselle e-learning-oppimisalustalle. Eli se, kun tähän asti me on pidetty siis 3 tunnin koulutus, jossa kouluttaja on siis puhunut sen käytännössä koko 3 tuntia, niin tässä uudessa mallissa sitten se perusosio siirretään sinne oppimisalustalle ja sinne tulee sitten kuittaus siitä, että henkilö on sen suorittanut ja sinne tulee sitten myös tentti siitä, että hän on ymmärtänyt sen tekstin, mitä hän on lukenut. Ja sitten suoritettuaan ja saatuaan kuittauksen tästä perusosasta, hän tulee sitten osallistumaan siihen asiantuntijan pitämään loppuosaan. Eli siinä käydään sitten se koko MDS-lomake läpi ja niitä hankalia kysymyksiä. Eli kokonaan sitä koulutusta ei sinne verkkoon viedä, mutta osittain viedään sinne. Tämän siis piti tapahtua jo tänä vuonna, mutta kuten monessa muussakin projektissa, niin aika tulee vastaan ja tietotekniset esteet tulee vastaan. Eli meillä on nyt niin kuin tavoitteena, että se sisältökoulutus osioista vuoden loppuun mennessä sitten siellä meidän oppimisalustalla. Ja minulla on ollut sitten ilo tehdä yhteistyötä RAI-tiimin kanssa THL:ssä, eli tällä hetkellä ollaan tekemässä sitten yhteistyössä sisältöä sitten siihen vertailun kehittämisen ja esimiesten ja johtajien osioon. Ja siellä on nyt se materiaalin työstö kovaa vauhtia menossa. Ja sitten kun saadaan se THL:n kanssa yhteistyössä tehtyä, niin sitten me taas säätiöllä jatketaan sitä, että tavallaan se koko RAI-koulutus siitä, riippumatta siitä, että mitä tehtävää säätiössä tekee, niin se on sitten osittain siellä oppimisalustalla ja se osa sitä on nämä THL-verkkokoulut. Se on äärimmäisen mielenkiintoista tehdä verkkokoulua, koska se on hyvin erilaista kuin se, että minä itse menen ja puhun 3 tuntia ja ihmisellä on mahdollisuus kysyä koko ajan, että mitä sä tarkoitat ja miksi tämä on näin, mutta tämä on sitten uuden oppimista. Nyt mä toivon, että teillä olisi kysymyksiä. Tämä oli hyvin lyhyt tämä mun esitys ja tyhjentävästi en pysty tätä kertomaan, mutta haluatteko te jotain kysyä tai ihmetellä? Joo, mä voin kommentoida tässä sitten, kun mietitte niitä kysymyksiä ja joku uskaltautuu kertoa, että miten tehomaan hoidatte, niin kiitän Sannaa esityksestä ja kaikenlaista yhteistyöstä tähän asti ja jatketaan sitä ilomielin. Mä tykkäsin tästä sun esityksestä sillä, että musta oli erinomainen esimerkki siitä, että kun nyt on tosiaan tullut tämä meidän verkkokoulu ja sitten sitäkin on vähän kritisoitu ja näin ja sehän ei voi olla ihan semmoinen kaiken kattava, vaan tämä on musta sana esimerkki hirveän hyvä, että miten sitä voidaan integroida teidän, miten se apuna olisi teidän omiin koulutuksiin ja tarpeisiin, koska organisaatiot on niin erilaisia ja tarpeet on niin erilaisia, että mistä sitten niin kuin, mitä siellä tarvitaan, niin tässä tällä tavoin esimerkiksi sitä verkkokoulua voi käyttää ja hyödyntää.
Ja kuten huomaatte, mua jännitti niin paljon, että mä unohdin, että mulla oli vielä yksi dia täällä. No niin, anna mennä vaan. Elikkä siis se tietysti, mistä, minkä kanssa te varmaan kamppailette kaikki muukin, se, että mitä tähän kaiken toteuttamiseen tarvitaan, niin aikaa. Ihan valtavasti aikaa, sitoutumista. Siihen tarvitaan koko organisaation sitoutumista, siis todellakin sieltä, että sieltä niin kuin johtajia myöten ymmärretään, että mitä tässä niin kuin ollaan tekemässä. Sen lisäksi tietysti tarvistetaan niitä innostuneita ihmisiä, kellä riittää sitä paloa tätä asiaa viedä eteenpäin. Ihan siellä niin kuin perusarkityössähän, niin kuin monella muullakin toivon, että meillähän on ohjeistus, että sitä arviointia ei hoitaja koskaan saa tehdä yksin. Tai hän saa tehdä sen yksin, mutta ennen kuin hän lukitsee sen, niin jonkun toisen on katsottava sen läpi. Meillä on osastoittain tai yksiköittäin on ne RAI-asiantuntijat, keneltä sit voi tarvittaessa kysyä neuvoa tai sitten laittaa meille sitä sähköpostia. Sen lisäksi, että meillä on nämä verkkokoulutus, niin meillä on nyt tällä hetkellä myös tämmöinen projekti menossa, että miten me palkittaisiin niitä yksiköitä, ketkä on onnistunut, kellä ne niin kun arvioinnit on luotettavia. Mutta se ei olekaan ihan yksinkertainen juttu, että siitä tulisi semmoinen niin kun tasa-arvoinen, että miten niitä sitten löydettäisiin, että palkitaanko me sitä yksikköä, mikä on niin kuin edelliseen palauteraporttiin verrattuna huomattavasti parantanut niitä luotettavuutta vai sitä, mikä on tehnyt pitkäjänteisesti jo useamman vuoden sitä työtä ja heillä on edelleen tulokset yhtä hyviä, että tässä on monta juttua, mutta se, mistä on nyt tosiaan saatu viimeisinä kiitosta, on se, että nyt on järjestetty niitä palautetilaisuuksia ja tuodaan niin kuin esiin sitä niitä onnistumisia, että kun tätä asiaa käydään niin paljon läpi ja tähän panostetaan, niin sitten myös tuodaan esiin sitä, että missä me ollaan onnistuttu ja missä me ollaan oikeasti tosi hyviä. Ja mehän ollaan tosi hyviä. Noin, nyt se on loppu. Ei ole enää dioja. No niin, kiitoksia Sanna. Kukas nyt uskaltaisi kommentoida sieltä, miten minkälaisia käytäntöjä? Onko teillä tämmöisiä palauteraportin läpikäymistilaisuuksia, kun niin kuin tällä seniorisäätiöllä on käsi pystyyn, jolla on? Okei, muutamilla on. Viekää tätä käytäntöä, varmasti todella hyvä käytäntö niin kuin yhdessä oppimisen kannalta. No sitten oikeastaan näistä palauteraportista, mitä tuli Brittakin näytti ja sitten oli tuossa Katin esityksessä aikaisemmin, niin Katin esityksessä oli niitä laatukukkakuvioita, niin kuinka monelle nämä oli tuttuja, että olette käyneet jossakin yhdessä läpi? Ai, liian vähän nousee kyllä käsiä. Meillähän uudet palauteraportit tuli LTC:n ja HC:n eli kotihoidon ja laitoshoidon osalta ja nämä ID-palauteraportit oli näitä nettipohjaisia ja siellä uudistettiin jonkin verran tätä laatuvertailua. Käykää meidän nettisivujen kautta tutustumassa niihin ja sinne vaaditaan kirjautumistunnus, mutta organisaatiossa ne on vähintään aina yksi henkilö, joka tämän tietää tai saa käyttöönsä, niin kyselkää sieltä tai kyselkää sitten meillä THL:stä päin, että kuka se mahtaa olla, jos ette törmää. Joo, kiitoksia Sanna.